kaunista. Kotimaan kasvot matkaa tänään kuopiolaisen floristin Petra Pakarisen mukana kukkasidonnan SM-kisoihin ja ohjelmassa tutustutaan myös floristien koulutukseen. Ohjelman on toimittanut Kari Salmela. Kuopiolaista kukkatukusta on lähdössä toimitusasiakkaalle. Floristi Petra Pakarinen kokoaa lähetystä. Kukkien varastointiaika on lyhyt, siksi tavara liikkuu nopeasti jakeluportaasta kauppaan. Kukkien hyvä tuntemus on ehdoton vaatimus tukkuportaassa. Mä menen 7 töihin ja mä aamulla katselen, että kyllä myös on kaikki kukat ok ja sitten sieltä tulee kukkakauppiat ostelemaan niitä ja sitten mä myyn niille ja sitten ne saattaa puhelimella tilata niitä ja sitten mä teen tilaukset valmiiksi siellä ja vien sitten iltapäivällä ne kukkakauppoihin. Moni varmaan ajatteleekin, että miksi floristin tarvitsee olla jossain kukkatukussa töissä, mutta mun mielestä se on aika suuri etu, että sä oot sielläkin välillä töissä, että näkee senkin puolen. Kyllähän sielläkin päin pitäisi olla niin kuin kovia ammattilaisia, että koska niin kuin asiakkaatkin on ammattilaisia. Pari päivää myöhemmin Petra on uransa toistaiseksi vaativimman haasteen edessä. Hänet on valittu 10 finalistin joukkoon floristien SM-kilpailuun, joka pidettiin tänä vuonna Kuopiossa. Ensimmäisen kilpailupäivän tehtävänä oli rakentaa Minna Kantaiheinen monumentti. 10 finalistia on valittu esikarsinan kautta 10 halukkaiden joukosta. Tästä salista valitaan tämän vuoden Suomen mestari. Lisäksi nuoremmilla kilpailijoilla, kuten Petralla, on oma juniorisarjansa. Minna Kant-monumentit alkavat hahmottua melko nopeasti. Tähän työhön kilpailijat saivat valmistautua hyvissä ajoin. Materiaalit on kukin finalisti itse valinnut ja tuonut kilpailupaikalle. Vain aihe ja työn mitat on määrätty. Petralle Minna Kantin teema alkoi hahmottua nopeasti. Mulla oli aika pitkälti jo alusta selvää, että minkälaisen mä teen. Että mä teen tai hain tuommoista runsautta ja pyöreyttä tuohon mun työhön. Tietyllä tavalla kuitenkin, että siitä tulisi niin kuin silleen Minna Kanttimainen. Ja tässä ne ovat vuoden 2003 SM-finalistien tekemät monumentit, aiheena Minna Kant. Floristien ammattikunta astuu elämäämme yleensä silloin, kun haluamme muistaa läheistä, meillä on suuri suru tai muuta vastaavaa, kun tarvitsemme kukkia. Floristien ammatti ei ole kuitenkaan mikä tahansa ammatti. Se vaatii kohtuullisen kovan koulutuksen,
Me kävimme tässä SM-kisojen alla katsomassa hieman, minkälaista koulutusta floristit saavat. Kuopion yliopiston puutarhan tiloissa käy vilske, kun Pohjois-Savon ammattioppilaitoksen floristioppilaat valmistavat kimppuja SM-kilpailun loppujuhlaan. Ei ole aivan sama, minkälaisia tuotoksia alan kovimpien ammattilaisten silmien alle viedään. Eli nyt ajattelette sitä tilaa, ja jos otan tämän Marjan kimpun esimerkiksi tästä, annatko sen? Ajattelette sitä tilaa, sitä puijon majaa. Se ei ole hirveän iso tila, mutta osa ihmisistä saattaa istua siellä aivan perällä ja osa istuu siinä ihan vieressä, missä nämä kimput ojennetaan. Eli nyt ajattelette vähän sitä, että ne on myös näyttäviä tavallaan niille, jotka istuu siellä kauempana. Että se koko suurin piirtein tätä luokkaa. Nyt tähän on vielä ajateltu siisalkuitua tänne sivuun, eli silloin siihen tulee se keltainen väri tänne reunaan asti. Mutta tämä on suurin piirtein se koko, mikä me saadaan hyvin näkymään siellä puijomajalla. Okei. Hyvä. Floristin täysi koulutus kestää 5 vuotta. Alalle tulevat opiskelevat ensin puutarhuriksi 3 vuotta. Sen jälkeen voi hakeutua 2-vuotiseen floristikoulutukseen, mihin myös jo työkokemusta hankkineet voivat pyrkiä pääsykokeen kautta. Yleensä ottaen näillä ihmisillä, jotka floristiksi haluaa, niin heillä on semmoinen joku pieni taiteellinen tausta. Sitä semmoista tiettyä silmää tarvii tässä työssä. Sitä voi tiettyyn pisteeseen asti opetella, muoto-oppia, värioppia, sommittelua, mutta aina on tietenkin eduksi, jos se on jotenkin sisäsyntyistä se kauniiden tasapainoisten sidontatöiden teko. Miten sä päädyit floristiopiskelijaksi? Mulla vaan 7-luokalla napsahti, että naps, kukkasitojaksi sinne. Ei, se vaan tuli kuin salama kirkkaalta taivaalta. Eli sä oot menossa toiveammattiisi. Kyllä, ehdottomasti. Mikä tässä floristin ammatissa viehättää ja kiinnostaa? Varmaan käsillä tekeminen. Ja niin kuin nytkin se tilanne, että me saadaan toisaalta tehdä niin kuin oman mielen mukaisesti. Että totta kai asiakaspalvelussa sitten tehdään niin kuin asiakkaan toivomuksesta semmoista työtä, mikä nyt me saadaan itse värit valita ja kaikki muukin. Että Mikä sulla on tässä teemana? no tässä on ehkä nämä mun mielivärit ajatuksena lähinnä että ei sen enempää en teemaa miettinyt. Suomessa koulutetaan floristeja 60 oppilaitoksessa. Vuosittain heitä valmistuu noin 100. Suurin osa palkataan kukkakauppoihin, osa perustaa oman yrityksen. Työllisyystilanne on hyvä. Etelä-Suomessa työllisyystilanne on varmasti aika hyvä. Samoin täällä Itä-Suomessa. Meiltä valmistuneet floristit on 80-90% työelämässä. Mutta kaiken kaikkiaan se on aika arkista työtä. Et aika usein kuulee ihmisten sanova, että ihana olla täällä kukkakaupassa. Tämä on varmaan kuin ruusulla tanssimista. Kyllä se välillä onkin, mutta kyllä se kaiken kaikkiaan on sitä ihan semmoista perussidontatyön tekemistä. Aika lailla liukuhihnatyötä välillä. No kyllä se parhaimmillaan on sitä, että asiakas saa niin kauniin työn, että hän menee sanattomaksi. SM-kilpailuiden toisen kilpailupäivän tehtävänä oli syksyinen kimppu. Materiaalit olivat kaikilla samat.
Lisäväriä ja miksei jännitystäkin toi yleisön vapaa pääsy kilpailutiloihin. Kilpailutyöt päätyvät tuomariston tarkkaan syyniin, mutta tuomaristo seurasi töiden syntymistä jo kilpailupaikalla. Me odotamme tietysti parasta mahdollista työsuoritusta, eli sidonnallista suoritusta. Näille kilpailijoille on annettu ihan selvät määräykset oikein paperilla, että mitä näiltä töiltä odotetaan. Tekniikan vaatimukset, kokonaisvaikutelman vaatimukset ja paljon muita vaatimuksia, jotka tuomarit arvostelevat ja ruotivat näistä kimpuista. Mikä siinä viime kädessä sitten ratkaisee, onko nopeus vai taiteellinen näkemys? Aika on kaikille sama. Eli jokaiselle annetaan tietty aika. Siinä ratkaisee pelkästään paremmuus. Eli kaikki nämä paikat tai nämä kriteerit, millä arvostellaan töitä, niin täytyy olla paras mahdollinen pistemäärä niistä. Ja parhailla pisteillä oleva työ voittaa. Täytyykö kilpailijan tietää se esimerkiksi, että onko tuomaristossa nyt tänä vuonna keltainen väri in tai jotain, millä tuomaristoa sitten lepytellään? Ei, kilpailijat päättävät itse työnsä. Ei välttämättä tarvitse tietää. Yleisöltä löytyy myös vankkoja mielipiteitä. Upeilta. Kyllä he on alassa ammattilaisia. Osaatko sanoa arvosanoja tässä vaiheessa? No en asettaisi vielä arvojärjestykseen. Kaikilla on upeita töitä ja mielenkiintoisia, myös nuo tuolla esillä olevat työt ja työt, niin ihan upeita kaikilla on ollut. Jokainen näkee omalla tavalla ja ainutta oikeaa oikeastaan ei olekaan, että jokaisella on se oma sisäinen näkemys asiasta. Mutta hyvin pelkistetty tyyli olisi niin kuin parempi, että vähän on mennyt siihen, että kaikki on niin tämmöistä rääsämäistä. Mitä sen pitäisi olla? No semmoista pelkistettyä ja kaunista. Esimerkiksi värejä on liikaa, ihan liikaa. Sotketaan punaista ja keltaista ja oranssia ja kaiken näköistä. Nämä kukat hukkuu tuonne, jos on paljon asiaa, niin sitten se pääasia, eli ne kukat hukkuu sinne sisälle. Tietysti me ollaan amatöörejä, mutta tämä on niin kuin amatöörin mielipide. Eli sidonta on ok, mutta värit eivät. Kyllä, värit ei. Niin. Et tyyli ja malli on ihan kivaa, mutta niin kuin aina lisätään joku uusi. Tulee vähän semmoinen amerikkalainen joulukuusi. Joo, kyllä, samalla tavalla ajattelen. Jokainen kilpailija sai ottaa mukansa assistentin. He olivat mukana ensimmäisenä kilpailupäivänä monumenttia rakentamassa. Toisena kilpailupäivänä he joutuivat jännittämään katsomon puolelta. Olen assistenttina tuolle Leila alamiekkaajalle. Sä oot niin tässä seuraat niin sparraajana. Joo, väliaikatietoja ja semmoista aikaa ja tommoista. Ootko niin katsomon valmentaja tässä samalla? No joo, voisin niinkin sanoa. Mitä assistentti tekee tässä kilpailussa? No esivalmisteluaikana saa putsata kukkia ja vetyttää ja laittaa ne veteen ja lakasta lattiaa ja siivota ja kantaa kaikkia tavaroita ja sellaista ja huoltaa itse tätä kilpailijaa, että pysyy nestejännitys kilpailijassakin ja sellaista. H-hetki lähestyy. On aika julistaa tuomariston päätökset. Petra nappasi hienosti pronssia nuorten sarjassa. Viikonlopun ehdoton ykkönen oli Annika Gustafsson, joka voitti sekä juniorisarjan että yleisen sarjan.